Moi. Moi. Jokut ihmiset syö paljon, jokut ihmiset taas syö vähän. Me ollaan kaikki vähän erilaisia. Mm. Mutta onks noloa, jos syö paljon enemmän kuin muut? Moi. Moi. Sitten mulla oli ihan hirveä nälkä, kun oli ihan sikapitkä päivä koulussa ja sitten meidän piti mennä vielä sinne hallituksen kokoukseen, koska mä olin luvannut niille, että mun pitää mennä sinne, koska mä olin lupautunut siihen tehtävään, eikä mua kiinnostaisi se yhtään. Ja sitten meillä oli vielä treenit ja mä en oo syönyt kunnolla mitään koko päivä. Mä syön nyt hyvin sitten. Patonkin. Onks tää linssikeitto? Joo. Ei yksi. Voinko ottaa vielä tällaisen? Joo, ota. Teille kuitenkin alaa toi yksi, niin mä voin ottaa tätä. Oho. Aina kaira. Joo. No niin, jos yes. Katsotaan. Vihdoinkin jotain kunnon evästä. Ei voi katsoa mitään, jos syö ruokaa. Niin, mitä katsotaan? Katsotaanko sohvaperunoita? Joo, hyvä edes. Hei, voisitko sä viedä mun puhelimen laturiin, kun siitä kuitenkin loppuu akku ihan kohta. Niin, joo, jos okay. Mä kuitenkin lähden tämän jälkeen. Niin. Joo, okei. Voisitko sä hakea mulle vielä viltin? Mulla on vähän kylmä. Täällä on jotain batteria päällä tai jotain. Joo, no okei. Että oli tuolla ihan lipasto alla. Voisi vähän... Onko sä laittaa sen? Mulla on vähän rasvaset kädet. Sä oot sä nää kaikki sipsit? Siis mä en sano yhtään. No kai niitä nyt enemmän on. Tossa ei ollut melkein mitään. No ei ollut. Mitä hittoa, Alma? No niin, kiva kattoo nyt. No, oisit ostanut enemmän. Ei mullekaan. Tossa oli mullekin liian vähän. Laita se viltti nyt mulle, kun mulla on nää sormet rasvaset. Niin kun mä oltiin sen Aaran kanssa samalla luokalla, niin sit mä niin yks päivä näin sen ulkona, niin sit se oli tykännyt kaikista mun IG-kuvista. Huhhuh! Siis miten paljon sä otat ruokaa? Tossa on ihan älyttömästi. No mulla on ihan sikakova nälkä. Niin sulla on vähän nälkä. Tuolla ruokis kokonaisen kylän. No joo, ehkä, mutta... Eihän siis toi on ihan järjetöntä, et sä jotain syömishaastetta vai mitään ihmettä. Kunnon bulkkikausi. Anna mulle sitä siis ruokaa vähän tähän. No enkä anna. No ihan varmasti anna. Miten pitkä päivä mulla on ollut? No mutta ei tytöt voi syödä noin paljon. Mitä toi nyt tarkoittaa? Mitä sun pitäis syödä silleen niin kuin ehkä tosta niin kuin yksi miljoonasosaa. Niin laita mulle tähän sitä ruokaa nyt. Laita nyt. Tässä on koko päivän aika. Okay. Sä poksahdat tosta määrästä. Noniin. Kunnolla vaan. Mut kun sun äiti tekee niin hyvää makaronilaatikkoa. Niin tekee, mutta ei sitä kaikkea tarvii syö. On täällä muillakin nälkä. Ja kato, kun Alma, jos sä syöt täällä muitten ruoat, niin mitä muut sit syö? Pitää ajatella vähän muitakin kuin itsensä. No, hyvää ruokahaluista. Joo. Jos on nälkä, niin silloin kannattaa varmaan vaan syödä. Siis jotkut syö vaan enemmän kuin muut. Niin. Ja toisten ihmisten syömistä on muutenkin ihan turha kommentoida. Vähän ilkeätäkin. Niin, nimenomaan. Ja muutenkin se, kuka sitä kommentoi, niin se on enemmän sillekin vaan noloasia. Niin. Moikka. Mennäänkö syömään? Mennään syömään.